Sä tällä hetkellä näytät hyvältä, voit hyvin. Joku voisi sanoa, että... Pannaanko tämä mikki lähetys poikki? Nonni. Hehe. On se hauskakin. Niin, mistä se johtuu? Mitä sä ajattelet? Tervetuloa mukaan Vahvasti with Nanna Karalahti podcastin pariin. Tämän podcast-sarjan tarkoituksena on keskustella avoimesti vahvuuksista, heikkouksista, itsetuntemuksesta ja vieraille itselleen merkityksellisistä asioista. Podcast on kuulijoille aito, rehellinen, voimaannuttava, näkökulmia avartava ja mielenkiintoinen. Kuulija oppii armollisuutta itseään kohtaan, tutustuu ihmisiin, ihmisyyteen ja samalla oppii paljon uutta. Nonni, sit mulla on aika ihana vieras. Jere, moi. Moi. Kiva, että sä suostuit tulemaan mun Vahvasti podcastiin. Totta kai siis, kunnia-asia. Sä et ollut mun toivotuin vieras, mutta ylivoimaisesti eniten kuulijakysymyksiä. Mitä sä ajattelet, mitä se niinku kertoo? No toihan on varmaan hyvin pitkälle se, mitä musta ajatellaan. Tai tavallaan siis että herättää mielipiteitä ja ajatuksia ja semmoisia. Ja on tehnyt sitä pitkän aikaa. Ja tavallaan mun mielestä on hienoa, että ihmisillä on paljon kysymyksiä ja toivottavasti on hyviä kysymyksiä. Siis, että muthan on niin kuin monessa paikassa tavallaan ihmisillä on ennakkoajatukset ja käsitys musta, mikä sitten todistautuu ihan vääräksi tavallaan, että mähän en ole ikinä kommentoinut omaa elämääni tavallaan julkisesti tai vastannut mihinkään niin kuin otsikoihin tai mitään, niin ikinä paitsi sitten tavallaan, kun me tavattiin, niin sitten mä jotenkin rupesin ehkä aukeamaan sitten, jos se oikein sanoo. Meidän jakson teema on tänään kovuus vs. vahvuus ja mä halusin sut tähän just siksi, että mun käsitys susta perustuu ensin julkisuuskuvaan ja sen jälkeen siihen, että mä oon tuntenut sut 10 vuotta ja sä tietyllä tavalla oot ollut kova ja oot monessa kova, mutta enemmän sä nykypäivänä oot vahva ja mun mielestä ne on kuitenkin 2 ihan täysin eri asiaa jopa vastakohtaa. Ja siksi musta on kiva antaa kuulijoille ja ihmisille nyt vähän syvällisempää kuvaa susta. Mitä sä ajattelet? Mä haluan heti kysyä tämän ekan kysymyksen. Tämä on kuulijoiden kysymys. Miksi sä uhoat aika paljon? No toi oli tavallaan pitkä juonto tähän kysymykseen, mutta mä voisin lähteä siitä, että mä oon kasvanut Tapulikaupungissa, kylä, joka tunnetaan lempinimellä Gallia, Asterix ja Obelix ajoilta. Sitä ei koskaan vallotettu. Ja 80-luvulla Tapuli ja stadio oli vähän erinäköinen ja tapahtui paljon erilaisia asioita, mitä nykypäivänä. Silloin oli tavallaan tietyt koodistot ja periaatteet, minkä mukaan meidät nuoret jätkät opetettiin siellä elämään ja selviytymään. Ja tavallaan se kovuus oli silloin, se miehisyys ja semmoinen kovuus oli silloin niin kuin se oli se juttu tavallaan. Se uhoaminen. Niin, tai eikä välttämättä edes uhoaminen, vaan sitten että siinähän se ero tulee, että oot sä oikeasti kova vai et, että talk to talk, walk to walk. Että pitää pystyä sitten paikan tulla, niin myös näyttää, että on niinku puheittensa arvoinen. Että. Ja sitten tavallaan siihen yhdistettynä jääkiekkomaailma, niin se on niinku, se yhtälö on jo semmoinen, että varmasti niinku nykypäivän on eri lailla, jos niinku mä syntyisin nyt ja eläisin elämän samalla lailla, mutta siis kun ennen vanhaa se oli vaan, että tavallaan väkivalta ja semmoinen niinku, sillä pääsi pitkälle tavallaan semmoisella niinku pelottelulla ja kaikella. Esimerkiksi mä puhun jääkiekosta, niin kyllähän se oli ihan täyttä sotaa.
joka sentti siellä kaukalossa ennen vanhaa ja se oikeasti niinku, ja tämä niinku mulle tavallaan myös siirtyi suoraan sitten Tapuliin ja kaduille muutenkin, että kyllä se niinku, se maailma, missä mä elin täynnä päihteitä ja kaikkea näin, niin se ei ole niinku tavallaan, se ei ole kaunis maailma todellakaan. Hyviä tyyppejä on ja kaikkea, mutta siellä on niinku, siellä tapahtuu asioita, mitä tavallaan mä veikkaisin, ettei niinku, tyhmä sanoa normi kansalainen, mutta siis kuitenkin ihminen, ketä ei tunnista maailmaa eikä mitään, niin se on niinku vaikea ymmärtää, mitä siellä tapahtuu ja mitkä ne on ne pelisäännöt. Siitä voi jokainen olla eri mieltä, mitä ne on ja näin, ja siis onko ne hyviä vai huonoja, mutta pahoja asioita sattuu ja näin, niin tavallaan sulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta edes, kuin tuoda se kovuus ja sillä sä saat sen elintilan ja kunnioituksen ja sen. Ja totta kai, niin kuin mä sanoin, että mä en kadu elämässä mitään, mutta jos mä voisin mennä taaksepäin ja muuttaa tietty juttu, niin totta kai mä tekisin eri lailla. Että niin kuin, mähän oon niin kuin pitänyt itteeni silleen, tavallaan tukahduttanut, koska mä oon äärimmäisen herkkä mies, poika edelleen. Niin mä oon tavallaan tuonut sen, peittänyt sen kaiken sit sillä kovuudella ja näin, mutta tavallaan taas sitten, mä en tiedä, mulle on siunaantunut niinku aikamoinen lahja pelaa jääkiekkoa. Ja monihan sanoo sitä, että on ehkä kautta aikojen lahjakkain jääkiekkoille, mitä Suomessa on koskaan ollut. Et se on aika paljon sanottu, jos mietit, että minkälainen jääkiekkomaa Suomi on. Mutta ehkä siinä on vähän perääkin, että kyllä mä niinku, eihän mä tavallaan, totta kai mä panostin ja pelasin ja revin ja raastoin ja olin aina, mutta siis mä puhun nyt pelkästään musta itsestäni. Että kyllä mä tiedän, että mä olisin pystynyt tavallaan parempaa, vaikka mä olin silti ihan helvetin hyvä. Mutta kuitenkin mulla oli sitten tämä toinen juttu, että mä tykkäsin pienenä unelmoin rockstara niinku statuksesta ja näin, ja meillä oli Kissin maalaukset naamassa ja hakattiin jotain kattiloita ja tällaisia. Paul Stanley tää laulaja, se oli minä. Ja. Ihanan pitkä vastaus on tähän mun ekaan kysymykseen. Mutta siis tämä on oikeasti hyvä kysymys, tämä on iso kysymys, koska sitten niinku vuodet vieriä ja näin, ja mä pelaan ihan mielettömän mittava ura 23 vuotta ammattilaisena ympäri maailmaa, parhaissa sarjoissa, parhaat pelaajia vastaan. Ja tavallaan mä oon luotu siihen. Ja mun se on tavallaan jengihän piti sitä naurahteli silleen kaikki, että jos sä kysyt, mä tiesin, mä katoin kaikki. Multa voi kysyä, että ketä vastaan kuukauden päästä silloin tiistaina, onko se kotona vai vieras. Mä tiedän, ketä vastaan, ketä siellä pelaa. Ja se oli mun vahvuus. Mä olin niin valmistautunut kaikkeen. Mä olin niin omistautunut kaikkeen. Mä halusin, mä tiesin mitä hyökkääjä voi tehdä, mitä se ei voi tehdä, mitä pakki tekee, mitä ei. Siis mä tiesin, ketkä pyörittää, ketkä tekee mitä. Mä tutkin, otin selvää kaikki. Mä olin niin valmis siihen hommaan. Tätä jengiä ei niin silleen tiedä. Ei kukaan taju tätä hommaa. Ja esimerkiksi mä voisin olla nyt ihan huippuvalmentaja, mutta nuoret on totta kai todella lähellä sydäntä ja tärkeitä, mutta mulla ei riitä mun joukkueen pitäisi olla valmis, mun pitäisi olla NHL-joukkueen valmentaja, koska täällä on se tietokone, mikä raksuttaa. Ja sen jälkeen, kun se putoo tyhjiö, ymmärrätkö, kun ura loppuu, koko elämä, kyllä, pelkkää jääkiekkoa ja kovuutta ja sitä juhlaa ja rockia ja ympäri maailmaa, missä paikoissa vaan, mitä vaan, tiedätkö näin. Sitten sä putoat tavallaan tähän näin. Ja sitten sä rupeat tavallaan vasta, no meille tuli Jacks-poika silloin, suvun jatkaja, siis aivan mieletön juttu, niin tärkeä asia.
Ei, mutta... Sä oot ihana, kun tää... Niin, mutta mä tuun koko ajan sinne. Tuun. Älä koko ajan niinku karkaa sivuraiteille. Joo, Noniin. Mutta vastaus kysymykseen on se, että niinku, kun sä saat tietoisuuden asioista ja opit tuntemaan itsesi, niin silloin sun ei tarvitse edes olla kova. Loppuu uhoaminen. Niin. Ja sehän ei tarkoita sitä, että mä olisi kova. Mä oon varmasti yksi kovimmista. Tämäkin on muuten, puhutaan tästäkin kohta. Mulla on jalostunut monta jatkokysymystä. Ja hulluimmista, koska niinku, mä oon valmis menemään äärimmäisyyksiin. Mä menen äärimmäisyyksiin missä vaan, mitä mä teen sielulla ja sydämellä. Ei ole semmoista, mikä mut pysäyttää. Ja tää on se, minkä takia mä oon ollut niin hyvä, mutta tää on sen takia, minkä takia mä oon ollut myös vahingollinen niinku itselleni ja kaiken niinku paskaakin on sattunut paljon elämän varrella. Niin se, että kun noi kokemukset vielä valjastaa sulle sen tietoisuuden, kuka sä olet ja näin. Ja mä en edes tajunnut ennen sitä. Tää on niin hauskaa ja jotenkin hullukurista sanoa nytte, että mun äidin kuolema tavallaan oli se ravistus, mikä ravisti mut hereille. Sen jälkeen kaikki on ollut erilaista. Mulla meni monta kuukautta siinä, kun mä olin siellä pimeydessä sen jälkeen. Mä tiesin, että näin tulee tapahtua puoli vuotta aikaisemmin, mutta mä jotenkin blokkasin, koska mun piti pitää huolta Roniasta ja mun piti mutsin siskoista ja katsoa. Mä olen ainoa omainen, mun piti se pyörittää. Mulla oli oma perhe, kaikki. Niin se oli semmoista, mutta sitten aina tässä on sekin, että mä oon myös semmoinen tyyppi, että mä oon aina tykännyt. Kun mä tiedostan sen, että se ei ole mitään vakavaa eikä pysyvää eikä mitään, niin tavallaan, että kun sä pääset, sulle sattuu niitä paskoja asioita elämässä ja sä oot oikeasti niinku pimeimmässä vaiheessa sun elämässä, mitä on, niin silti mä tykkään olla siellä. Ja silloin sä pystyt tutkimaan itseäsi eniten. Tavallaan sä pystyt tutustumaan siihen, meet sinne niinku sielun syövereihin, mielen, teet se tosi syvälle. Niin silloin sä opit eniten. Ja just se, että mäkin oon niinku, mä pystyn mihin vaan vaikka pahuuteen, mutta mä en todellakaan tarvi enää. Ja siis mä en ikinä tekisikin. Mulla on ihan eri arvot ja periaatteet ja niinku, minkä mukaan mä elän nykyisin. Mutta siis tossa nyt oli tommoinen lyhyt vastaus sun ensimmäiseen kysymykseen. Niin. Eli mä kysyn vielä kerran tämän saman kysymyksen. Vastaa 2 lauseella. Miksi uhoat? Siksi, että pitää jengi kuitenkin varpaillaan. Täskö kysymys? En mä tiedä. Siis mä oikeasti, niin kuin sanottu, että jos mä äsken sanoin just, että mä oikeasti nytte toukokuussa tavallaan tuli niin raju se ravistus ja loppu kaikki teeskentely. Tiedätkö? Eli vastaako kysymykseen, että sä et enää uhoa? No en mä tavallaan uhoa kyllä. Mutta jos joku, mihin tässä verrataan, niin puhutaanko tässä jostain nyt Instagramista, että jos mä laitan jotain kamppailuvideoita ja vähän uhoon, niin siis se on vaan mun tyylitapa, en mä tarkoita sille. Mulla on ehkä vähän sitten erilainen huumorintajukko monella, mutta siis... Boostaako sä, koetko sä, että se uhoaminen jollain tavalla, saako sä siitä jotain niin kuin itsevarmuutta tai tuleeko sulle jotenkin varmempi? No sehän antaa itsevarmuutta, kun on epävarma. Siis sehän uhoaminen on aina sitä vaan, että se niin kuin tavallaan, tai siis se voi myös olla sitä, että sä käyt pään sisällä helvetinmoista kamppailua. Että kyllä mä oon kokenut semmoisia tunteita tässä näin, että mä en ikinä olisi niin kuin tajunnut tai luullut, että mä pystyn edes tuntemaan semmoista. Niin pimeitä ajatuksia, että sitten on niin kuin jopa itsekin vähän säpsähtää, niin kuin, että Mitä se uhoaminen, haluan heti jatkaa tätä samaa. Vielä tätä yhtä kysymystä, mutta siis mitä se uhoaminen, niin kuin, mitä se tuo sulle? Mitä sä saavutat sillä? No siis... No eihän mä tavallaan edes uhoa, vaan siis mähän haen niinku jotain tietä jonnekin. Siis tavallaan
Sanotaan, että jos sä teet jonkun tollasen, niin sulla on joku ajatus päässä ja sitten se tavallaan jää vaivaus sua, ja sä haluat vaan eteenpäin, niin sä teet tommosen. Esimerkiksi jos puhutaan nyt tosta. Mutta niinku, lähinnä se uhominen varmaan johtuu siitä, että ne on niinku käsittelemättömiä asioita, mitä sulla itsellä on. Joko se riippuu susta tai jostain muusta, niin näin, mutta siis... Mutta sen mä sanon, niinku, että just tää... Tääkin nyt tarvitsee tätä niinku korostaa tai mitään, mutta siis mä haluan vaan sanoa sen, että mä oon aina ollut niinku terapiaa vastaan. Ihan niinku siis, mutta se johtuu varmaan siitä, kun mut on väkisin laitettu. Siis esimerkiksi kun mä pelasin NHL:ssä, niin mä kävin 5 kertaa monen viikon jaksoja, pisimmillään varmaan 5-6 viikkoa yhteen putkeen semmoisessa niin kuin luksusklinikalla ja näin, ei siinä mitään, mutta siis sä olit vaan siellä sen takia, että sä sait luvan pelata. Ja tavallaan mä muistan niitä hetkiä, kun sä katsot siellä taivaassa, mitä helvettiä mä täällä teen, tiedätkö? Mutta sitten tavallaan nyt ei vanhemman liellä ja näin, niin tiedätkö, kun tavallaan mun mutsi oli ainoa mulle, kelle mä olin tilivelvollinen ja tunsin, että mä oon vastuussa tässä elämässä jostain. Sitten kun se poistuu kokonaan, että sä tavallaan putoat yksin silleen, dong. Ja sitten me ollaan käyty siellä parisuhdeterapiassa ja nyt käynyt siellä Silvalla ihan yksinäänkin. Ja näin, niin mä koen, että siitä on ollut helvetimoinen apu, koska kyllä se vaan niin on, että kyllä mä sen tiedän, että ammattilainen on aina ammattilainen. Ihan mikä vaan. Mutta se, että miten se pystyy, niin kun sä annat tulla sun tarinaa, niin kun se pystyy pysäyttämään sen ja heittää sen jonkun pienen vinkin sinne, jumakauta. Se, niin kun sitä miettii sitä muutamaksi päiväksi ja näin. Mutta toi vaatii hemmetisti niin aikaa ja että se on, kaikki lähtee itsestään. Kyllä, mutta oothan sä nykyään paljon vastaanottavaisempi ja avoimempi ottamaan oppeja, kuuntelemaan ihmisiä ja sillain oot kyllä tosi paljon auennut just ton viime kevään vuoksi. Ja... Se on just näin ja siis monihan ihmisten tykkää, Suomessa on paha tapa silleen, että tykätään oikeasti vähän niin kuin lyödä lyötyä ja niin kuin silleen, että mä en tiedä mistä se tulee ja näin, mutta mun mielestä se on aika huvittavaa, koska ihmiset ei ole kävellyt metriäkään sun saappaissa ja voi olla, että tuskin edes pystyisi. Se menee niiden tajunnan ulkopuolelle, se minkälaisia juttuja sulla on ollut ja näin, niin että se on... Ja tuossa tullaan just siihen, että mua ei ole ikinä kiinnostanut, mitä muut ajattelee, ei todellakaan. Siis mulla on moni tyyppi sanonut, fiksutkin ihmiset ja kaikkea, että oikeasti niin kuin rehellisesti, vilpittömästi sä taidat olla oikeasti sellainen tyyppi, että se ei kiinnosta mitään, mitä susta puhutaan. Niin se on ollut. Mutta se on ollut erilaista. Se on ollut just sitä, että niin kuin keskarit pystyisivät, että fuck the world tyyppistä juttua, mutta nyt sekin on muuttunut silleen, että mä en niinku välitä, tai siis mä tunnen niinku myötätuntoa ja mä haluan auttaa, mutta ei mua heilauta sinänsä enää mitä muut tekee. Mä tiedän niinku, että mä itse teen tästä maailmasta, elämästä just semmoisen kuin mä haluan. Ja se vaatii hemmetisti töitä joka päivä ja näin, mutta jos sä oot valmis tekemään, niin sä varmasti saat sen, mitä sä haluat. Miten sä voit just nyt? Ihan superhyvin. Ihan superhyvin. Mä teen asioita, mitä mä rakastan ja mulla on mahtavia lapsia ja muutenkin niin kuin elämä on lähtenyt semmoiseen niin kuin tavallaan, voiko se nyt sanoa sitten, että mä en puhu nyt lapsista, ainahan mä oon ollut helvetti hyvä faija, ei siinä ole mitään siis. Pidäkö sitä suhoa vähän, että varmaan paras mitä on? Ei, älä sano. Koska ei. Joo, ei. Mutta ei siis se oli läppä, saa heittävää läppää väliin. Saa. Mutta se, että niin kuin tavallaan kaikessa muussakin mä oon tavallaan otan niin kuin vastuuta omasta elämästä. Että kyllähän niin kuin, tavallaanhan mut on tavallaan, ei voi sanoa pilattu, mutta silleen, että
musta on pidetty niin hyvää huolta. Mä olin niin hyvä tossa lätkässä, että mä sain tavallaan tehdä mitä vaan. Silti mulle laitettiin aina punainen matto eteen. Ja... Kyllä, odotit sitä myös aika paljon kotonakin. Niin. Ja kyllähän niin kuin tiedät sä, kyllähän sä kun toista lähdet, mut revitään Tapulikaupungin nakkikioskilta suurin piirtein, tiedät sä, niin kuin Parasvaloihin 17-vuotiaana IFKin liigajoukkueeseen. Sen jälkeen se on ollut 30 vuotta tauotonta semmoista. Että kyllä siinä niin kuin paljon saa niin kuin vääristäkin jutuista. Niin kuin, tai en mä tiedä mikä siinä on. Miksi halutaan muokata jotain jostain? Mutta onko se voinut olla sitä, että sä et ole oikein itsekään kuka sä oot? No on todellakin. Ja sellaisesta niin on helppo muokata myös. Niin, ja kyllähän se, tiedät, se semmoinen, ei nyt voi sanoa viha, mutta semmoinen näyttämisen halu tavallaan, tiedät, takaisinpäin. Sit, jos ne alkaa mulle huutelemaan, niin totta kai mä huutelen takaisin. Tai silleen, mullahan siitä tuli tavallaan vähän niin kuin henkilökohtainen sota mediaa vastaan. Mulla oli välillä semmoisia jaksoja, että mä oon antanut vaikka puoleen vuoteen mitään haastattelua millekään lehdelle, niin kyllä nekin oli aika pulassa, jos ajattelet nyt, että me oltiin pelattu tosi hyvin ja mä olin pelannut vielä tosi hyvin, tehnyt muutaman maalin ja pari hyvää taklausta, jotain, mitä ikinä onkaan. Niin lehdethän janoo niitä kommentteja ja juttuja ja näin, mutta sitten mä en anna mitään. Sitten niillä jää aina se tähtijuttu niin sanottu tekemättä. Mitä sen kaiken kovuuden ja kaikki nuo sun menneet vuodet oikeastaan nyt tähän kevääseen saakka, niin mitä kaikkea sen kovuuden ja uhon alle on piiloutunut? Kuka on Jere oikeasti? Kyllä mä niin kuin pidän itseäni todella hyvänä ihmisenä, ystävänä ja isänä ja kaikki siis tällaista. Jos lähdetään kyselemään ihmisiltä, ketkä on ollut mun kanssa tekemisissä, vaikka sanotaan, että puhutaan vanhasta järjestä vaikka näin, niin tiedätkö, ei sielläkään hirveän paljon pahaa sanottavaa kellään ole. Mutta miten sä itse Mutta toikin, eikö toi ole jännä asetelma? Että ihminen, ketä tuntee mut ja mukaan tekemisissä, niin mä oon niinku ihan superhyvä tyyppi, ketä on aina messissä. Aina sun tukena ja silleen näin ja näin. Mutta sitten taas niinku muiden mielipide on silleen, että vittu mikä jätkä. Mutta en mäkään ajattele, että sä oot aina ihan superhyvä tyyppi ollut. No en mä olekaan. Niin ei välttämättä sun läheiset niin ajattele. Tarkoitan siis sillä, että sus on myös se toinen puoli periaatteessa. Niin kuka se niinku oikea Jere, se ydin Jere, millainen se pieni poika on? Siis kuvaile sitä, että joka on niinku oikeasti siinä. Ja sitten taas, että... No semmoinen tyyppi, ketä ei niinku tavallaan jätä ikinä ystävää tai kaveria tai ketä toista pulaan. Aina heikompien puolella. Superkiltti, superherkkä. Niinku tosi vilkas. Ja mä en viihdy yksin. Varmaan tiedät. Mutta siis kuitenkin niinku, että... Mutta voiko siihen niinku liittyä sekin, että sä viihdy yksin, niin mitä sä ajattelet, miksi sä viihdy niinku yksin? No en mä tiedä, mulla tulee niitä ajatuksia, että yksi elämä. Miksi mun täällä on vaikka mitä mahdollisuuksia tehdä ja touhua vaikka mitä, niin miksi mun pitää olla yksin? Mutta viihdytkö sä yksin itse seurassa? En mä kyllä viihdy silleen. Kyllä nyt vähän aikaa, mutta... Jos sut kloonattaisiin nyt ja joutuisit viettää itseskaan pari viikkoa, olisiko sulla niin hauskaa? Onko se hauska tyyppi se Jere? Se on. Sitten kun mä oon niin hyvä, tiedätkö, kun mulla on kaikki asiat hyvin, niin totta kai. Silloin kun mä oon oma itteni ja kaikki on hyvin, niin mähän on superhauska. Mitä totta kai sua painaa elämän taakka ja kaikki asiat. Tiedätkö,
Ja sitten monesti ne ottaa vähän turhankin henkilökohtaisesti. Ja kun tämä on just yksi juttu, mitä mä yritin tuossa alussa sanoa, että tavallaan, että kun mä oon sillä lailla, että mä en voi vaikuttaa, mitä toinen tekee. Kun mä oon yrittänyt vaikuttaa siihen aina tavallaan. Joo. Kyllä. Mutta palatakseni vielä tuohon justiin, että mä en halua edes palata vanhaan. Niin sillä lailla, että se on vaikea sanoa, mutta mähän on taistellut tavallaan päihderiippuvuuksien kanssa ja minkä ikinä riippuvuuksien kanssa kun läpi elämäni. Ja se, että jos se tulee taas, tää on vähän niin kuin, että sieltä ei vaan voi ottaa parhaita puolia mukaan, vaan se tulee kokonaan. Ja sitten tulee myös se maailmanlopun veijari, ketä ei kiinnosta mikään eikä se välitä mistään tavallaan. Ja en mä halua, että se tyyppi tulee takaisin enää. Onko häpeä sulle tuttu tunne ja miten sä oot sitä käsitellyt sun elämässä? Hävettääkö sua? En mä kyllä niinku häpeä. Siis häpeä on jotenkin, se on hullu sana. Ehkä se on liian voimakas sana mulle tavallaan. Miksi se olisi niinku hävettävää? Tai silleen. Kun mä nyt mun mielestä oma toiminta voi hävettää. No voi, totta kai voi hävettää, mutta silloinhan sä niinku tavallaan teet jotain niinku väärää tai pahaa tai jotain, tai että sä nyt iloisista ja hyvistä asioista häpeä. Niin ei, mutta jos sä tunnet häpeää, niin sit sä pystyt kasvaa ja kehittyä. No mä uskon, että sä pystyt kasvaa ja kehittyä ilman häpeääkin. Se on varmaan ehkä sama asia, mutta eri sanalla tai jollain, koska no miten mä en ole ihan varma, onko tää niinku sultakin tämmöiset lauseet jäänyt mun päähän soimaan, mutta että niinku, että epäonnistuminen, niin että kun ei ole epäonnistumista. Eihän semmoista ole. Ei, mutta häpeä on tunne. Enemmän siis epäonnistuminen on ehkä sillä tavalla, että voi ajatella eri tavalla, mutta se, että onko sä tuntenut häpeätä tai sellaista niin kuin omasta käytöksestä? Onko sua kaduttanut? No joo, kaduttanut on parempi sana sitten kuin häpeä. Totta kai on kaduttanut, siis urpoillut tuolla noin menemään, niin siis totta kai. No miten sä kohtaat sitä tunnetta itsessäsi? No eihän mä tavallaan ole kohdannut sitä aikaisemmin tavallaan. Mä oon niinku työntänyt sen sivuun ja vaikka lähtenyt pariksi päiväksi lisää ryyppäämään, niin sitten tavallaan unohtuu sekin tunne tai silleen näin. Vaikeahan noita asioita on siis, eikä nyt tarvitse liittyä tohonkaan, mutta siis mikä niinku päihteisiin tai näin, mutta siis kyllähän niinku vaikea, se on niinku itselle se myöntää, sehän on se ensimmäinen juttu. Tiedätkö se niinku, että kyllä mä oon joskus niinku oikeasti aikaisemminkin yrittänyt, voi sanoa näin, tehdä muutosta ja kaikkea. Mutta en mä tiedä, mistä se voima tulee sitten, kun se tulee, se oikea aika elämässä ja se oikea hetki. Ja sitten se niinku varmaan tuosta vastuuottamisesta. Sä sanoit, että sä oot ruvennut ottaa vastuuta, koska sulla on selkeytynyt syy-seurausajattelu. Sä ymmärrät, että tekemisillä. Niin siis paljon on tehnyt työtä, paljon on ollut valmis ottamaan vastaan, oppimaan, kuuntelemaan. Se ei ole ehkä ollut vahvuus ikinä kuunnella. Ja onhan se niin, että kyllä mä myönnän sen, siis tunnistan ihan täysin, että tosi jääräpää tai semmoinen, ei ole ollut mitään muuta niin kuin keinoa kuin mun keino tai mun tapa. Näin. Mutta sitten mä oon myös ymmärtänyt matkan varrella sen, että mun tapa on todellakin erilainen kuin monen muun tapa. Mä elän äärimmäisyyksistä ja on hakenut niitä tavallaan. Ja sitten kun sä ruokit ittees, ihminenhän on semmoinen tosi mielenkiintoinen olio, että sehän pystyy psyykkaamaan itsensä mihin vaan. Että kyllä mä niinku, jos mä oon antanut omalle hulluudelle tilaa, niin sehän vaan ruokkii sitä, jos niin jostain joku sanoo jotain, niin mä oon silleen, että ai jaa, että eikö vai. Tavallaan mennään siitä vielä reilusti yli. Se sellainen sanontahan on, että kun hyväksyy, tai ei se sanonta ole jostain, mä oon sen kuullut tai lukenut, että kun hyväksyy itsensä, niin
hyväksyy muut ja sitten koko maailma hyväksyy. Voisiko sulla olla tällainen aika iso käynnissä, että onko sulla sellainen tunne, että sä aidosti alat hyväksymään itsesi sellaisena kuin sä oot, ei sen kautta, että sä oot kova ja uhoot ja oot sitä rockistaraa, vaan sellaisena, kun sä aidosti oot. On varmasti siis, mua siis tavallaan, jos mä näen jonkun muun uhoava ja esittävän jotain roolia, näin, vai ei välttämättä roolikaan, mutta niin kyllähän se huvittavaa on, ja samahan mä koen niin kuin itsestäni, siis mähän niin kuin, mutta sehän on niin kuin tavallaan just sitä leikkiä mun oma touhu, että eihän mä nyt tosissaan ole. Tiedätkö sä mun jutuilla? Mut niin kuin se, että jos oikeasti tarvii olla kova, niin kyllä mä oon. Niin, tai siis mä haluaisin, tai en, mutta ei tää liity muuhun. Siis mä oon hyväksynyt, mä hyväksyn itteni todellakin joo. Mutta mä en siltikään hyväksy, mitä muut tekee. Tai mä en hyväksy muita, enkä mä tarvii maailman, että se hyväksyy mua. Mutta niinku, se ei mua haittaa. Päinvastoin, se on mulle ok nykyisin. Mä oon ehkä just yrittänyt taistella koko maailmaa vastaan jollain tavalla niin sillä lailla. Ymmärrän. Mutta ei mun tarvii. Maailma voi miettiä, mitä miettii. Ja tehdä, mitä tekee. Mä teen, mitä mä teen. Eli sä hyväksyt. Niin, tavallaan joo, jos noin ajattelee. Mutta just se, että toi mun jääkiekko-ura, kun se loppui ja kaikki, niin kyllähän siinä mä en ihmettele yhtään, että moni menee aika niin kuin väärille raiteille pitkäksi aikaa, koska kyllä siinä putoo itsekin semmoiseen, että en mä tiedä, pystyykö joku sitä kuvittelemaan, mutta munkin elämä tavallaan, jos sulla on 3 tai 4 peliä viikossa, missä on about, tiedätkö, voi olla 20 000 ihmistä, 15, 10, Suomessa vähän vähemmänkin, ja kuitenkin sinne tulee moni katsoa sua. Ja tavallaan ne ostaa sen lipun, että toi tulee tänään tänne. Mutta onko se ollut huono asia sun pienelle herkälle tyypille? Että sun on pitänyt viihdyttää, sun on pitänyt olla se, joka juo eniten, sun on pitänyt olla se, joka tarjoaa. Onko se tehnyt niin, tai sitten pitää olla se, joka tekee niitä maaleja myös, johtaa jengiä. On se siis jollain tavalla joo, mutta siis tavallaan kun nyt puhutaan. Mutta sä oot nauttinut siitä kuitenkin. Todellakin, totta kai. Huomiosta. Kuka ei nauttisi? Kuka ihminen ei nauttisi siitä, että 15 000 ihmistä laulaa sun nimeä? Pyytää sitä pelin jälkeen uudestaan. Pelkästään sinä meet jäällä. Muut 2 hengiä on siellä kopeissa. Ne huutaa vaan sun nimeä, laulaa siellä jää sinne. Että tulee ne vittu toimihenkilöt, että ei vittu, sulla on Jere pakko mennä takas tonne noin. Sitten sä menet sinne. Sä rakastat vähän kävellä kädet pystyssä. Totta kai, se on se rockistara. Kyllä. Sehän niin kuin haluaa. Ja se on sun egolle kova, se on niin kuin hyvää boostausta. Eihän yksikään artisti mene Olympiastadionille toivoen, että siellä on tyhjää. Kyllä. Mutta se, että jos olet ollut hukassa muun toiminnan ja niin kuin sun itses kanssa tavallaan. Ja hukassa, kun siis tässäkin on vaan, jos mennään just sinne ihan niin kuin alkuun tavallaan, että kun Tapulin tapa elää ja pitää yhteisöstä huolta oli 80-luvulla hemmetin hieno. Mutta se oli sitä, ne asiat eikä sitä päivävaloa ja näin, mutta se tavallaan, jos sä oot sieltä asti, mä oon pikkupoika, 12, 13, 14, mä pyörin siellä isojen poikien, katselen mitä ne touhuu ja kaikkea tällaista ja sitten sä oot yhtäkkiä itse messissä. Alkaa tulla sitä vähän jänskää, salamyhkäistä meininkiä näin, että tavallaan se on vaikea sanoa. Jos joku on lukenut mun kirjaa ja
katsonut sen leffa ja dokkari, mitä nyt onkaan näin, niin siellä mä sanoin sitä, että jos se tavallaan puhutaan vaikka päihteistä, niin että mä oon polttanut niin kuin pilveä marihuonaa siis ihan niin kuin nuoresta pojasta siihen asti, kunnes IFKissä rytisi silloin ekaa kertaa lujaa. Mutta tavallaan mä pelasin ensimmäistäkin niin kuin 3-4 vuotta SM-liigassa sillä, että mä polttelin joka päivä. Siitähän se mun lempinimi Chief tulee. Mä olin niin kuin intiaanipäällikkö. Mutta oliko sekin sellaista sun ekon boostausta? Oliko se niinku coolia sun mielestä? Niin. No toi oli toi ja tää oli... Mä elin semmoista 2 maailman välissä ja arvaa oliko minkälaisia tilanteita siinä on. Niin. Eli sä rakastat jännitystä? No tavallaan joo. Ja sellaista, että on koko ajan joku... Tai en mä enää. Siis niin. Mä oon rakastanut koko elämäni. Että kyllä mäkin niinku alan, vaikka mä oon varmasti niinku fyysisesti niinku paremmassa kunnossa kuin vuosiin. Tai oon mä nyt joskus peliuralla ollut oikeasti ihan semmoisessa kunnossa, että mä olisin mennyt vaikka seinien läpi. Mutta siis mä oon nyt 48-vuotias ja mä oon erittäin kovassa iskussa. Ja se myös antaa sen niin kuin, tavallaan energian ja voiman oikeasti, kun sen löytää sen jutun. Kun mä oon semmoinen ihminen, että mä tarviin sen, tiedätkö, kun mä en pysty tekemään mitään, mitä mä en niin kuin, tavallaan halua tai rakasta tehdä. Siis mä teen sen, mutta se ei ole sitä. Mitä sä haluat sanoa nyt? No siis mä yritän sanoa sitä, että kyllä sä tiedät, niin kuin, että jos mä panostan johonkin juttuun, niin se on huippujuttu. Siis siitä tulee huippujuttu tai se on huippujuttu tai näin. Ja mä teen sitä semmoisella palolla ja rakkaudella ja pystyn niin kuin auttaa. Siis silleen... Kyllä, kun sulla on intohimo johonkin asiaan, niin sä voit tehdä mitä vaan. Ja sit mä oon tavallaan ollut myös semmoinen tyyppi, että mä en tee mitään, jos ei mulla ole sitä intohimoa. Kyllä. Merkitys elämässä ehkä sanotaan. Kyllä. Näin. Nyt mennään näihin. Mulla on niin paljon sulle kysymyksiä. Meillä on noin 20 minuuttia aikaa, niin mä haluan nyt, että kenet on ajan määrittää? Minä. Mä määritän sen. Oliko sulla joku kysymys alkuun mulle? Oli montakin, mutta mä kysyin sen ihan lopuksi. Mennään nyt näihin, mistä tässä on tosiaan todella paljon kuulijoiden kysymyksiä. Nämä on todella hyviä kysymyksiä, sen takia mä haluan näitä sulta kysyä. Eli ei tarvitse vastata kun vaan kysymykseen. Ja sitten yleensä täällä on lisää niihin, että ei tarvitse, että päästään eteenpäin. Paras opetus, minkä elämä on antanut? Se, että aurinko nousee huomenakin. Ihan sama, mitä täällä tapahtuu. Aurinko nousee ja elämä menee eteenpäin. Jos menettää otteen elämästä, miten pääsee takaisin kiinni? No kaikista helpoin tiehän olisi katsoa sinne peiliin. Ja... Ei se helppoa, se on vaikea. Ei, mutta siis, niin, mutta siis paras tapa, koska mä tarkoitin helpoin sillä, että mä oon itse uhrannut siihen vuosikausia hakemalla kaikkea muita juttuja. Mutta siis katsot sinne peiliin ja hyväksyt niin kuin, minkälainen sä oot ja tavallaan just se, että mä haluan tuohon korostaa, että kun ei ole niin kuin väärää tapaa, ei ole epäonnistumista, ei ole mitään. Pitää olla myötätuntoinen itteensä kohtaan. Niin. Se on vaan jonkun yhteiskunnan, jonkun tyypin luoma illuusio jostain epäonnistumisesta. Mikä epäonnistuminen se on? Kyllä, mutta tähän mä haluan sanoa sen, että me ollaan yhtä mieltä, ettei tule väärinkäsityksiä niin siitä, että jos sä oot pohjalla sun omassa elämässä tai tehnyt läheisille vaikka satuttanut tai muuta, niin totta kaihan se on väärin. Että kyllä asiat pitää myöntää itselle olla niiden suhteen rehellinen, eikä koittaa selitellä mitään, vaan just tämä on se kaikista vaikein duuni, että menee sen peilin eteen ja myöntää, että hei mä oon nyt se, joka on tehnyt väärin. Ja... Juuri näin. Eli helpoin duuni on mennä siihen peilin eteen ja sanoa, myöntää itselle ja sitten oikeasti, että mennään eteenpäin, koska aurinko nousee, niin kyllä. Pieni askel.
sehän on se juttu, että kun sä rupeat heti sun mieleen, että no niin, nyt mä teen näin, mä otan kaikki on mukaan jees. Kun se matka on niin helvetin pitkä. Mutta se on kaikista palkitsevin. Niin kaikki se arvostaa. Seuraava kysymys. Sun elämässä vaikein kokemus. Tai tässä on aika samantyylinen, mikä on kovin paikka, missä olet joutunut tahtomattasi seisomaan. Toi viime kesä. Kaiken jälkeen, kaiken jutun jälkeen. Kyllä viime kesä oli, että ei pysty selittämään, ei pysty niin jotenkin. Se veti niin jotenkin sinne syvälle ja mä käänsin kaikki sitä kautta. Kunnes sitten mä luin yhden tekstin. Tätä ei varmaan niin kuin moni ymmärrä oikein. Mä toivoisin, että jengi ymmärtäisi tämän oikein. Mutta se, että sun oma perhe ja elämä, minkä sä niinku rakennat ja luot, on paljon tärkeämpi kuin se perhe, missä sä oot syntynyt ja kasvanut. Hienosti päästään tuohon isyys- ja vanhemmuusaiheeseen. Mun mielestä sä oot tällä hetkellä oikeasti siis hyvä isä. Sä sanoit, että sä oot aina ollut maailman paras isä. Että sä aina sitä on ollut. Nyt sä oot todella hyvä isä. Mitä sä ajattelet? Mikä on sun tärkein tehtävä isänä olemisessa? Olla läsnä. Aika. Siinä se on. Se, että sun lapset, niin, että ne tietää ja luottaa ja niin sen, että sä oot aina siinä. Ja jos sä oot ja vietit itse paljon aikaa, niin sehän on se juttu. Se on jotenkin, mä oon leikkisesti vääntänyt siitä semmoisen, että niinku, ehkä miesten pitäisi saada lapset vähän vanhemmalla iällä, koska tavallaan, mä koen niin vahvasti, että mä en pystyisi opiskelemaan, olla töissä, tehdä näin, reissaa helvetistä, tehdä niinku silleen, että niinku nyt on 3 pientä lasta, niin mikään ei mene niiden edelle. Siis niinku, ei niinku mä en vaihtaisi ikinä jotain, en mä tiedä. Ja mä en tosissaan tiedä, tässäkin mä oon niinku tavallaan itse saanut semmosia uusia tasoja omassa niinku, fiiliksessä ja tunteessa niinku isänä tai silleen, että niinku, mua ei oikeasti haittaa siis. Vaikka mä joutuisin vaikka valvoa, tiedätkö sä, loppuelämäni joka yö, jos on pieni lapsia koko ajan, tiedätkö sä, silleen, että mun mielestä on niin siistiä olla niiden kanssa ja jakaa kaikki. Ne tarinat, ne jutut ja se kaikki, se kemia ja se yhteys, mikä on. Ja siis, tiedätkö, tavat ja niin kuin nyt minä ja Profeetta, niin kyllä sä nyt tiedät silleen, että onhan meillä nyt semmoinen, tai joka lapsen kanssa silleen, että ehkä Jackson on vielä vähän semmoinen mammanpoika, mutta tulee se hetki, kun niin sun täytyy antaa mulle tilaa tehdä siitä mies. Mutta ei kovuudella, koska se on herkkä poika. Sen ei tarvitse käydä sun koulua. Mä haluan jakaa tämän myös sun kuuntelijoille nähdä sen parhaan isäpoika-hetken elämässä, kun oltiin Myllypuron jäähallissa silloin yksi aamu, lauantai-aamu, ja Jacksilta unohtui se semmoinen polvisuoja, mikä tulee sun maalislätkissä, niin kun menet jäähän, niin tässä jää rako. Sitten kun ne rupeaa jotkut jätkät ampuu jo lujaa, ne ampuu suoraan tohon noin, tiedätkö, ja hirveä huuto ja peli kesken, ja se kannetaan vaihtoaitioon, ja mä menen sieltä katsomassa sinne vaihtoaitioon, ja ne kysyy, että pystyykö jatkaa ja niin kuin näin, pystyykö pelaamaan, itkeä ihan hysteerinen, ei pysty. Eikä se pystynyt kävelemään ollenkaan näin. Ja se coach on siinä selän takana silleen näin, että meillä ei ole toista veskaria. Sitten mä oon silleen, että
Ei vittu, mä vietin vähän aikaa. Sitten mä otan sitä siitä veskan kypärästä kiinni, siinä vaihtoaitiossa. Ne kaikki on siinä ympäri. Näin. Oliko leffahetki? No oli. Siis tää on oikeasti semmoinen pysäyttävä juttu. Niin mä otin sitä näin kiinni, sanoin, että kato mua silmiin. Jax, kato mua silmiin. Sitten se katsoo mua silleen vähän pyöreillä silmillään silleen näin. Ja mä oon, että Jax, nämä on just niitä hetkiä, kun meitä mitataan. Että tiedätkö, sun selässä lukee Karalahti. Me ei anneta ikinä periksi millekään. Me ei luovuteta, me ei jätetä joukkuetta pulaa, me ei tehdä mitään. Että meet tonne maaliin, sun ei tarvii torjua tai mitään. Jos ei muuta, niin seisot vaan siellä. Se, että sä oot siellä, se riittää. Meet sinne vaan ja jotain muutama mouhosi siinä. Se katsoo vaan silmiä näin ja sitten se vaan nyökkää näin. Että kyllä. Sitten se painui sinne maaliin. Yleisö antoi, kun se meni takaisin jäälle ja rankkuskaba siihen loppuun, niin oli niin tiukat matsit, niin sitten rankkuskaba ja 10 vetää ja molemmilta jengiltä, niin Jax otti 8 kiinni vielä siinä. Pystynyt kävelemään suurin piirtein. Niin mä myönnän, että kyllä niin kyyneleet valu Myllypuron jäähallin käytävällä saatana lauantai-aamuna. Mutta toi onkin se sun se hienoin puoli. Sä oot herkkä, mutta sä oot silti vahva. Ja sellaisen pojan saat ihan vapaat kädet. Kasvata sellainen vaan. Mutta mitä vanhemmuuteen tulee, niin mun mielestä yleensä puhutaan, että ruuhkavuodet ja hirveän rankkaa ja kaikkea. Mutta ei meillä ole. Ei me ajatella sitä niin. Tai siis mä ajattelen, että me ei ajatella. Mulla on sellainen tunne. Meillä on aika ihana. Me rakastetaan kyllä niin paljon sitä arkea ja elämää ja meidän lapsia. Niin se on parasta. Niin me ei tehdä siitä, koska mä ajattelen, että ajatuksilla me saadaan siitä myös tosi rankkaa. Sehän on just näin, että kyllä se ihan sama, että jos sä teet ihan mitä vaan tavallaan, että jos sua suoraan sanotaan vituttaa tehdä jotain, niin kyllä se näkyy sun jaksamisessa kaikissa. Ja totta kai myös se, että me ollaan molemmat hyvässä niin kuin fyysisessäkin kunnossa, mutta totta kai se henkinen puolihan on kaiken A ja O. Sitten kyllä mä tiedän tosi hyväkuntoisia tyyppejä, jotka on niin kuin päästä vähän niin hakee tai näin. Niin ei ne, tiedätkö justiin, ei se. Ihmismieli on tosi herkkä, arvaamaton ja semmoinen raaka. Ja se vaikuttaa kaikkeen. Mutta joo, siis todellakin mä koen ihan samaa, että niinku, mutta se on vaan justiin se prioriteetti, että jos mä koen, niinku, tavallaan tää on tyypiltä, keten kanssa pystyy mennä puhumaan. Ja ketä tavallaan ehkä jollain tavalla myös nykyään tuntee ja tietää mun sielun maisemaa ja miten mä ajattelen maailmasta ja kaikesta näin. Niin se sanoi sen mulle just silleen taas tosi jämäkästi, terävästi, että onko se ikinä ajatellut, että sä oot seuraava. Että miten sä haluat uhraa sun loppuelämässä. Että oot sä semmonen, kenen nuo lapset joutuu niinku vahtiin mua mun perään, kattoo mun perään vai pidätkö sä niin, että sä oot niinku, ei sulla ole kauan enää aikaa loppupeleissä näin, mutta silleen kyllä ne pysähtyy, kun sä rupeat siinä mouhot sitä omaa juttuus näin, ja sitten katkaisee sen ja antaa sulle sen. Siitä onkin hyvä kysyä seuraava kysymys. Mikä tekee sun elämästä merkityksellistä? No kyllähän se on nuo lapset siis todellakin, ja kyllä mä niinku oonhan mä jättänyt Suomen jääkiekkoiluun ikuisen niinku muistomerkin ja mä koen hirveän vahvasti, että mielettömän hienoja ja isoja asioita on vielä tulossa elämässä, mikä liittyy siis niinku tohon tollaiseen. Mutta jotenkin mä haluaisin justiin niinku löytää sen. Musta tuntuu, että mä oon niinku löytänyt työn, mitä mä haluan tehdä. Mutta että mä haluaisin löytää semmoisen jutun vielä, millä mä auttaisin ihmisiä niinku, tavoittelemaan parempaa elämää. Tai silleen, Miten? huonosti sanottu. Mä ymmärrän. Siis, että niinku, silleen, että se, että sinä itse, tiedätkö, se on hirveän vaikea oikeasti. Kyllä, mutta sulla on siihen annettavaa varmasti. Mä uskon kanssa. Mitä sä ajattelet, mistä niin kuin hyvä elämä koostuu?
mitä sä haluat sun elämää tällä hetkellä? Mistä sä haluat, että sun elämä koostuu? No en mä tiedä, mun mielestä mä elän aika täydellistä elämää, siis semmoista, mitä mä haluan. Kyllä mä tietenkin haluaisin matkustaa enemmän. Ei mutta tavallaan mun elämästä, minkä mä haluan, niin puutu mikään muu kuin niinku reissaaminen tavallaan. Semmoinen, ja totta kai semmoinen vähän niinku merkityksellinen työ ehkä voisi sanoa myös. Mutta mutta en mä tiedä. Tämäkin on semmoinen juttu, että tämä on tyhmä sanoa näin, mutta että silleen, että kun sä oot tarpeeksi kokenut ja ollut ja tehnyt ja kaikkea, niin tiedätkö, kun ei niinku, en mä oikein tiedä, siis sä löydät vaan sen oman tien, oman polun. Ja kun en mä jaksa ikuisesti tehdä jotain juttua. Kun sekin on just se niin kuin mun tavalla, että mä en viihdy yksin tai näin, että mä haluan, että on tekemistä tapahtumaa ja näin. Mikä on aika helppoa 3 pienen lapsen kanssa, ei tarvitse paljon miettiä. Kyllä siinä tapahtuu. Mutta se, että niinku, tää on se, mitä mä haluan. Urheilun saralla, koska mulla on sitten se niinku realiteetti myös, että kun mä tiedän, että kun mä oon kamppailun maailman huipulla, ihan siellä kirkkaimmalla huipulla, niin mä tiedän, mitä se vaatii. Ja tavallaan se on ainoa, mikä mulle antaisi jotain. Eli jos mä alkaisin, no mä harrastan thai-boxingia ja crossfittiä ja silleen, aika helvetin hyvä kaikissa pallopeleissä. Tälleen näin, mutta ei mulla on niinku, mä tykkään treenata treenaamisen takia, niinku sen jaksamisen ja yleisfiiliksen takia. Mutta siinä ei ole enää semmoista niinku määrätietoista tavoitteellisuutta. Eli että mulla olisi joku. Saat sä elämän perusasioista nyt ne kiksit? Saan. Siihen se on just tulee, niinku, että niinku, mä voisin olla ikuisesti. Tää on hulluutta, että se niinku silleen sanoo näin. Ja jotenkin tuntuu tyhmältä, että se tulee itselläkin mun suusta. Mutta siis mä haluaisin lisää lapsia ja tiedätkö, niin mä voisin olla niiden kanssa sekoilla siellä kotona. 8 skidin kanssa. No, eiköhän Ronja tee sulle kohta lapsenlapsia. Sitten sä saat lisää hoidettavia. Ihan varmasti. Mulla oli joku hyvä kysymys äskeiseen liittyen. Nyt mä unohdin sen, kun mä menin sekaisin tuosta lisää lapsia. Se hämilläs. Joo, häkellyin. Kun sä sanoit, että sulla elämässä kaikki hyvin ja näin, niin mistä sä kuitenkin sit, onko sulla sun omassa henkisessä elämässä jotain, mitä sä haluaisit kehittää tai mistä sä unelmoit ylipäätään elämässä? Ja tää oli se, mitä mä ajattelin vielä, että onko sulla nyt sut tunteneena, tiedän, että sä oot aina vähän jotain vailla. Onko tällä hetkellä sellainen olo, että sä tarvii mitään? Joo. Siis tuossa nyt tulee aika monta kysymystä, niin mutta voin aloittaa just siitä, että joo, siis mä todellakin koen, että mulla on kaikki palastot on kohdallaan ja henkistä puolta tavallaan mä haluan kehittää totta kai, mutta mä oon ollut aina tosi kova niin kuin miettimään ja käymään asioita läpi. Tähän liittyen siihen valmistautumiseen näin. Mutta se on ollut aina jonkun takia, siis niinku semmoisen niinku jonkun ulkopuolisen jutun takia. Ja nyt tavallaan, että kun mulla on kuitenkin se kytee semmoinen ajatus, että mä haluan niinku just auttaa ihmisiä ja tällä lailla, niin totta kai mä haluan oppia enemmän. Mutta kun tämäkin on semmoinen
monesti niin kuin vähätellään, että jääkiekkojoukkuehan on tavallaan huikea paikka, koska siellä on 25 eri tyyppistä, eri persoonaa, pelaajaa, kaikki se taustahenkilöstö ja koko juttu ja näin. Ja, siis kyllähän sä opit siellä ihan mielettömiä taitoja ja silleen. Ja kyllä se niin kuin, sekin kertoo varmasti jotain, että mä oon joka joukkueessa, missä mä oon ollut, niin aina mä oon kapteenina sitten kuitenkin loppupeleissä. Ja mitä vanhemmaksi nyt tultiin, niin siis mä olin kaikissa noissa jengeissä. Jopa niin kuin Minskissä, missä on niin kuin ihan käsittämätöntä, että Venäjällä on suomalainen kapteeni, tiedätkö? Ja sekin niin kuin. Ruotsit, Bluesit, Jokerit, IFK. Onko sulla ikävä lätkä? On tietenkin. Mitä sä ikävöit siinä eniten? Ei siinä ole silleen yhtä vaan. Mietit oikeasti tavallaan, että se on ollut semmoinen asia elämässä, vaikka on ollut hetkiä, että kukaan ei enää usko mihinkään. Ja sulta viedään kaikki tavallaan. Niin mä oon aina tiennyt, että vittu, huomenna on kello 11.00 treenit. Tai huomenna on 18.30 peli, missä on jengi ihan fiiliksessä tulee sinne niin. Ja se vaan, kun sä teet yhdessä joukkueena, noinkin iso nippu ihmisiä, kun tehdään yhdessä pitkää duunia näin ja sitten voitetaan jotain. Mikä se fiilis on niin jotain järkyttävää. Mutta ajattele, jos sä oot yhdessä jutussa ihan siellä maailman huipulla, niin kuin mä oon ollut, ja saanut tehdä ja saanut toteuttaa itteeni. Ja on se ollut sun turvapaikka myös. On. Siis just. Sehän mä oon aina sanonut. Sitten on luistimet kiinni, niin tiedätkö, ei tullut päähän mitään. Sai myllertää vaikka niin paljon ja olla kaiken maailman, tiedätkö, juttuja. Kaikki unohtui siksi, kun sä olit siellä jäällä. Onko sulla nyt sellaista paikkaa, tällaista turvatekemistä? No ei tavallaan, mutta ehkä se on ollut se, että on joutunut tavallaan myös kohtaa sitten eri lailla. Eri lailla. Sitten mä vertaan jotenkin, vaikka ikinä ei pitäisi vertaa mihinkään, koska on taas moni fiksumpi sanonut just sen, että verrattuna mihin. Että kun suomalainenhan esimerkiksi hirveän herkästi vetää sen martturiviin tai negatiivisen roolin ja vähän ruvetaan haukkuja näin, niin mutta sitten jos pysähtyy niin kuin teet sä ja miettii, että verrattuna mihin? Miten sulla on nyt asiat huonosti? Että silleen. Miten sä suhtaudut tällä hetkellä päihteisiin? Mitä sä ajattelet, mitä ne tekee ihmiselle ja mikä sun suhtautuminen? Kyllähän se on niin, että on monenlaista, mitä nyt sanotaan, käyttäjää, kuluttajaa, näin. Ja joillekinhan se sopii. Mikä? Siis alkoholi ja päihteet, ihan mitä vaan. Niin. Joillekin se sopii. Joillekin se on näin, että tämä on vaan mun, kun mä oon näin, niin kokenut ja nähnyt ja ollut tekemissä niin paljon kaiken kanssa. Niin on tyyppi, ketä juo, jos se juo sen puoli pulloa kossua ja muutama viinilasia ja näin ja dededä. Se on aggressiivinen, hullu, tapahtuu ihan ihmeellisiä juttuja ja kaikkea näin ja perheväkivaltaa. Siis oikeasti niin kammottavia juttuja. Mutta sitten taas, jos silläkin on niin pitkä esimerkiksi päihdehistoria tai joku, ja se ei vaan niin kuin pysty tai ei halua, tai onko se syy mikä vaan, mutta jos sen pitää jotain vetää, niin sitten jos se polttaa muutaman jointin ja onkin lepponen veijari ja tiedätkö se näin. Mä vaan sanon sen, että mä koen asian näin. Mä en ole sitä mieltä itse siis niin kuin näin, mutta et kun. Mä ajattelen näin, keskeytän, mikä me ollaan terapiassakin käyty, että on superego, ego ja id. Superego menee heti nukkumaan, kun otetaan 2 huikkaa.
sitten kun juodaan riittävästi, tulee id esiin. Ja se on se sun vähän niin kuin syvin olemus. Ja se on mun mielestä se, että me ei voida korjata sitä syvintä olemusta polttavalla vaan pilveä, että se syvin olemus korjaantuisi. Joo. Vaan, mä sanoin äsken, että jos se ei halua tai ei pysty, kyllä. niin kuin tiedätkö, mä puhun vaihtoehdosta. Kyllä. Eli se on niin kuin parempi vaihtoehto kuin toinen. Niin, mutta mä ajattelen itse se niin, että ei ole päihteissä, ei ole oikeata vaihtoehtoa, vaan ainut oikea on korjata itsensä. Siis sähän oot eri ihminen. Ihan vaan jos sä juot pelkkä alkoholia, niin sä oot eri ihminen kuin se, että sä oot vuoden juomatta mitään. Kyllä, Siis se on totta. Ja noihan on vielä vahvempia, jos puhutaan muista päihteistä, niin jos sä käytät vahvoja kemikaaleja näin, niin totta kai sä oot ihan eri tyyppi. Mut mitä sä itse Moni on lopettanut esimerkiksi kaiken, niin ne on vasta 3 vuoden päästä. Tajuat, wow, tiedätkö, nyt mä oon niin kuin minä. Sopiiko sulle sun mielestä? No, ei kai se ole sopinut koskaan. Aiotko sä vielä vetää joskus? En. Tai riippuu mitä puhutaan, mutta siis ihan samalla lailla tupakka on, tiedätkö, riippuvuutta aiheuttava juttu, nuuskat, nikotiinipussit, mutta en mä semmoisia, mä en tykkää. Mutta kyllähän niinku puhtain ja raikkain ja ylivoimaisesti paras olo tulee pitkän ajanjakson jälkeen, missä ei ole, mutta tähän liittyy paljon muuta. Ei se ole vain yksi pieni osa-alue. Kyllä. Ei mitään päihteitä, sä syöt terveellisesti ja sä harrastat liikuntaa. Ei tarvii vetää itteensä henkihieveriä, treenata silleen, että meinaa kuolla joka treenin jälkeen tai näin. Mutta se on ollut mun tapa, se extreme. Niin kuin ihan niin kuin yli kaiken taas. Kaikessa. Niin, ihan hulluuteen toi treenaaminenkin. Siis se on mennyt aikoinaan siihenkin. Mutta sekin on jännä, että hetki niin kuin Erkka Westerlund, Suomen niin kuin kiekkomaailman guru, ihan niin kuin iso isä, niin aina sanoi mulle, että Jere voisi takaa treenaa. Tiedätkö, että niin kuin vaati, että come on, panosta tähän näin. Ja sitten kun me ruvettiin sunkikaan, mentiin ihan niin kuin päädyistä läpi ja sinne niin sitten se tulee mulle silleen, että ei, lopeta toi treenaaminen. Että niin kuin, sä voisit vähän keskittyä tähän lätkään, että nyt sä ajattelet vaan niin kuin treenaamista ja kaikkea. Tuo on ne hullu juttuja, mitä mekin silloin touhuttiin. Oli. Sä tällä hetkellä näytät hyvältä, voit hyvin. Joku voisi sanoa, että pannaanko tämä mikki lähetys poikki? Nonni. On se hauskakin. Niin, mistä se johtuu? Mitä sä ajattelet? No sehän johtuu siitä, että mä oon itse niin kuin ottanut vastuun itsestäni ja tavallaan se, että sä myönnät itsellesi sen ja hyväksyt ja tavallaan, en mä tiedä, annat anteeksi, se on niin kuin tyhmä sana tai silleen näin kuulostaa. Ei, mutta se on totta. Niin, mutta ehkä mutta mun korvaan tai kun mä sanon tuon itse, se menee mun päähän silleen, että wow, se ei niin kuin, tiedätkö, niillä on ehkä liian, mä oon koko elämäni ollut sitten vastaan niin paljon. Se on niin kova kapina siitä vastaan. Niin. Että se sanana ehkä niitä laukaisee semmoisen, että ei nyt ollaan niin kuin, mutta mä tiedän siis tarkoitusperän. Ja se tarkoittaa ja just sen. Mutta silleen niin, että ja kyllä mä uskon, että onnellinen elämä vaatii, no mun tapauksessa niin kuin lapsia ja ihmisen, kenen voi uskoa ja luottaa, että se jakaa kaiken, koska en mä niin kuin, että jos mä yksin oon, niin en mä oikein tiedä. Tai silleen, että se ei ole kaikki sama. Kaipaa rakkautta. Niin, no ehkä se on noin, että se on nyt helpompaa. Tuossa sä oot hyvä. Mä oon hyvä puhumaan vai? Niin. Ja toi on kans juttu, mikä on maailmassa. Monihan puhuu. Siis tosi moni puhuu ja sanoo nyt ja näin ja näin ja näin.
mutta aika harva tekee. Se on oikeasti kylmä fakta. Ja tämä on semmoinen asia, mitä mä haluaisin ihmisille just sanoakin ehkä, että niinku oikeasti älä kuseta ittees. Miksi sä vittu ittees kusetat? Mutta saman sä olisit voinut kysyä toi itseltäsi monesti. On, se just. Mutta mä tarkoitankin, mä tiedän, mistä mä puhun. Kyllä. Et monesti sanotaan näin, että ihminen, ketä on vaikeassa tilanteessa elämässä, niin mä itse ainakin haluaisin, jos mua joku tavallaan mentoroi tai auttaa tai näin, että se on itse käynyt läpi näitä asioita, kokenut ja näin. Että se on sitten erilaista mun tilanteessa, jos siihen tulee sitten, tai se ehkä toi on taas titteleitä ja tollasta. Mutta enemmänkin se, että sulla on se luotto ja yhteys siihen tyyppiin. Ja te tiedätte niinku molemmat, mistä puhutaan. Ei välttämättä tarvitse edes puhua. Ne tiedetään silti. Miten sä kohtasit, tai milloin, sen sun herkkyyden aidosti? No siis oonhan mä kohdannut sen monta kertaa ja siis tiennyt sen, mutta sitten mä en ole niinku antanut sen niinku silleen. Vähän kovuudella peittänyt. Niin, vanhat, siis siitähän tämä on tämä elämä, että monihan niinku tekee loppuun asti samoja juttuja, ei pysty niinku tavallaan hyväksymään ja tavallaan sisäistämään sitä juttua. Toihan nyt on, tää on tyhmää, tulee aina niin kuin tämäkin mieleen, mutta siis, että kyllähän monille ihmisille sanotaan, että sä kuolet, jos sä jatkat vaikka juomista tai silti ne vetää. Ne tappaa itsesi. Kyllä. Jää vittu vaimot, lapset, kaikki jää. Siis kerro, mitä sä oot ajatellut, kun sä oot juonut ja sulla on toi sama ajatus kuitenkin siellä. Onko sulla just toi, että ei ole millään väliä? Kun ei oo. Siksi tääkin on niin hullu juttu, että mähän on aina, ai saatana. Mä oon aina pitänyt hauskaa. Niin, mutta nyt esimerkiksi viime vuosina. Niin. Onko se ollut se on ollut semmoinen muutosvaihe tavallaan ehkä jollain tavalla sitten. Mä näen sen niin, että sitä on niinku hakenut sitä, tiedätkö, muutosta, mutta sitten sieltä se on aina tullut sitten, kun se joku blokki siihen eteen ja sitten tavallaan, että mutta miksi sä oot juonut siitä huolimatta, että sä tiedät, että siihen voi kuolla ja että sulla on paljon vaakakupissa? No koska siellä pääsee ehkä sitten vähän toisille fiiliksille ja sillä lailla. Ei se ole niin helppoa siis vastaa tuohon, että siinä tulee myös, niin kuin tämäkin on niin tyhmää kuin se on, mutta tulee se, sanotaanko se sitten sosiaalinen paine tai joku, että musta tuntuu niin urpolta, että lähdetään vaikka syömään jonnekin hienoa ravintolaa ja kaikki muut juo hyvää viiniä. Se kuuluu siihen niin kuin makuelämykseen kokonaisuuteen. Sitten sä oot itse siinä silleen ainoa koko pöydässä esimerkiksi, ketä ei niin kuin ota. Se on vaan munlaiselle, mun taustan ja historian elämän omaavalle tyypille. Se on eli tosi vaikea niin kuin kela. Ja mä en ole löytänyt sitä tavallaan, sitten sanotaan just näin, että mä en tavallaan, kun se aina se syy on ollut se, että mä saan pelaa. Eikö mä oon toiminut aina jonkun syyn takia. Tai semmoisen niin kuin, mitä se nyt sanoo, merkityksettömän asian takia. Mutta en mä tiedä nyt sitten jotenkin profeettaa, en mä tiedä sen takia, mä oon varmaan nimennyt sen profeetaksi, mutta kun mulla on profeetta tässä näin ja tiedätkö, niin mä en pysty enää satuttaa sitä millään lailla. En vaan pysty. Se on vahvuutta. Mutta pikkurokkikukka sus edelleen asuu. Totta kai. Puoli tuntia tulit myöhässä tähän. Kaikki muut vieraat tulee vähän etukäteen ajoissa. Puoli tuntia myöhässä. Saanko mä sanoa pari eri vastausta? Ei, mä ole kysymys. Joo.
Mulla on kyllä tosi paljon parannettavaa siis niin kuin aikatauluissa. Niin, tai Se mä on ajattelen, totta. sori mä keskeytän, tai mä ajattelen tässä sitä, että se on toisten huomioon ottamista Kyllä, ja kyllä. muiden ihmisten arvostusta ja kunnioitusta. Täällä on monta tuottajaa ja meikkaajaa ja sellaista. Niin kaikki odotti sua. Ja tää on siis semmoinen, mitä sä oot tehnyt aina tosi moneen suuntaan. Ja muistan Linnanahteen Akinkin kanssa, tästä ollaan joskus keskusteltu. Niin mä tiedän ja tunnen sut, että sä et tee sitä silleen, että tai siis sä et osaa ajatella. Sä et osaa silleen ajatella tällaisissa tilanteissa. Sä aina ajattelet, että no eihän silloin niin väliä ja eihän se nyt ole niin justiinsa ja ei kai millään ole. Niin Tänään oli vähän eri tarina. ei tarvitse aina olla tarinaa. Ei tarvikaan. Asiat Se on just näin. Toi on just se, mitä mä tarkoitin. Koska mun ei tarvitse reagoida, mitä joku sanoo. Tiedätkö? Kyllä, kyllä, Mihinkään, vaan tiedän oman juttuni ja näin. Ja kyllä. Mutta siinä on sulle hyvä semmoinen ajatus, että kun yleensä sä aina keksit tarinan ja selityksen, että mulla olisi miksi nyt ollut pari hyvää kyllä. selitys, niin olisi ollut hyvä tarina ja selitystä ja sä ikään kuin pelastat itse aina niiden tarinoiden kautta. Mutta oikeasti kun tuolta Ei se tulee haittaa. messukeskuksesta, mä sanon, messukeskuksesta tulee, niin joka ikiseen punaiseen valoon pysähdy. Se oli niiden punaisten valojen, eikö niin, että se oli niiden punaisten valojen vika? Siinä, että kuka niitä säätää. Joo, hyvä. Pitäisikö käydä vähän uhoa sitä, kuka säätää? Katselin niitä pyöräilijöitä ja kaikki, kun sekin on mennyt niin hulluksi, että siellä on pyörätiet oikealla puolella tietä. Ja jos sä ajat toisella puolella tietä, niin jengi alkaa huutaa sulle. Nonni. Oikeasti. Hei. Jengi ei osaa enää ajaa pyörääkään ilman, että ei siinä ole jotain sääntöjä. Kyllä. Kuuntele itse tämä jakso, tämä loppu. Niin tässä on, tämä on upea, tämä on upea. Tämä on se huumoripuoli musta. Kyllä. Mikä niin kuin sä tiedät, että mä oon ihan jokilla tässä. Kyllä Mä sä tiedän. että mä oikeasti tarkoitan ja haluan Tiedän, syvältä. kyllä. Mutta silti tosta asiasta sä et ole vielä ottanut vastuuta. Muiden kunnioittamisesta. Toi on ihan totta. Hyvä. Mutta kiitos Jere, Skarppaan kyllä. kiitos, että Tänään olisi voinut pari lisää juttua, mitä olisi pitänyt tehdä, niin olisi voinut hoitaa tuossa kanssa aamulla. Niin olisin varmaan. kerennyt. Ymmärrän prioriteetit elämästä. Mutta hei, vahva, upea tyyppi Jere, jonka ei tarvitse enää isänä eikä missään muussakaan olla kova. Kiitos kun olit. Kiitos, olisi tosi mukavaa olla tässä. Oltaisiin voitu jatkaa vielä pitkään. Tuut seuraavalle. Sulla on tuo aikataulu, mitä pitää elät ajan mukaan. Ei vaan, sä tulit puoli tuntia myöhässä, meillä olisi ollut sen verran ekstra aika. Mutta kiitos kun olit ja tuut ensi kaudelle kato sitten taas mukaan. Joo, tuntuu, että jäi paljon sanomattakin siis oikeasti, kun sä itse tavallaan alat sisäistä ja oppia ja oivaltaa, niin kyllä näitä on kiva jakaa muillekin. Kyllä. Ei tässä ole mitään niinku huonoa, päinvastoin. Kyllä. Jatketaan myöhemmin. Jatketaan. Kiitos kuuntelusta. Seuraava jakso taas ensi maanantaina kello 12. Jaa sun fiiliksiä, somessa täkkää mua ja kerro mitä mieltä olit. Nähdään taas.